Mun nimi on Netta Hanen ja mä oon 17 vuotta. Mä oon Vaasan partiotytöissä ja mun piiri on Pohjanmaan partiolaisia. Joo siis, eli mä oon kotoisin Vaasasta, kuten mä sanoin. Ja täällä Vaasassa ja täällä Vaasan alueella on tosi paljon partiotoimintaa, mutta täällä ei merilähettiläitä oo ja sitten kun täällä olisi tosi hyvät resurssit järjestää kaikkia erilaisia tapahtumia, niin sit niitä ei tule niin kauheasti järjestetty ja sitten täällä on just yksi medialähettiläs plus toinen, joka on ruotsinkielinen. Niin sitten sen ruotsinkielisen kanssa nyt ei niin kauheasti tehdä yhteistyötä ja sitten nämä kaikki asiat täällä menee vaan Julian vastuulle. Et mun mielestä tänne Vaasan alueelle tarvittaisiin enemmän medialähettiläitä ja Pohjanmaalle muutenkin. Ja sen takia mäkin olisin tosi hyvä vaihtoehto. Ja mä olisin tosi innokas tekemään täällä Vaasassa kaikkea erilaisia tapahtumia. Ja just se, kun täällä Vaasassa on niin paljon partiotoimintaa, niin sitten täällä pitäisi saada justiin enemmän näkyvyyttä. Okei, eli miksi mä olisin hyvä medialähettiläs? No ensinnäkin mä oon aina ollut tosi kiinnostunut partioviestinnästä. Ja mä oon aina halunnut näyttää ihmisille, että mitä partio oikeasti on. Ja viime vuonna mä jo hain tälle kurssille yhdessä mun kaverin kanssa. Ja me tehtiin yhdessä se koko video. Käytettiin tosi paljon aikaa siihen ja vaivaa. Mä tein tosi paljon töitä sen eteen. Mut sitten vaan se mun kaveri valittiin. Ja mä oikeesti petyin ihan tosi paljon. Se, että mä haen tänne uudestaan, niin todistaa, että mä oikeesti haluan tätä. Ja mä oon odottanut tässä nyt koko vuoden, että mä saan hakea tänne uudestaan ja mä toivon tosi kovaa, että mä pääsen. Mä olisin niin valmis tekemään tätä juttua ja musta olisi tosi kivaa tutustua kaikkiin samanhenkisiin partiolaisiin. Joo, elikkä niin kuin mä aikaisemmin sanoin, Vaasassa on tosi paljon partiotoimintaa ja mun mielestä täällä pitäisi tehostaa sitä partioviestintää. Partioviestintä on huomattavasti lisääntynyt tänä vuonna ja lähivuosina ja se on näkynyt tosi paljon siinä lukumäärässäkin, että meidänkin lippukunta on tullut tosi paljon uusia jäseniä ja mun mielestä on tärkeää antaa informaatiota nykypäiväisestä partiotoiminnasta, koska partiossa pystyy tekemään nykyään niin paljon erilaista ja sitten kun ihmiset kuulee siitä, niin ne oikeasti kiinnostuisi siitä. Joo, eli musta voi sitten vielä kysyä lisää Miro Granlundilta, Vaasan partiotyttöjen lippukunnan johtajalta, ja hänen yhteystiedot mä laitan tähän sähköpostiviestiin. Mä nyt sitten odottelen, jos mulle tulisi se sähköpostiviesti, mistä mä saisin tietää, että mä pääsen kurssille. Ja mä oon tosiaan odottanut tätä koko vuoden, niin mä toivon niin kovaa, että mä pääsen.